Tää on 7,5 asteessa 2 kertaa lujempi mitä tavallinen patarauta. Se on vähän niinku D2. Mutta ei sitä noin saa tehdä, se on vähän liian kallis vitsi. Tää on kyllä satisfying. On. Siellä se on. Oottele, että on saatu tuommoinen pakosarja tehty. Laittaa töttelimaan vaan paljon. Nyt on kiinnostava matka tulossa. Jännä nää. Ameksi. Elikkä meidän ei oo kaupallinen yhteistyö. Meidän pakosarjan 3D-printtaaja. Joo. Tästä on moni kysynyt, että mitä tämä varkki on. Mä on kyllä jännittävää. Ja se on Ilkonel 718. Ai kato, täällä on tullut jotain tuliaisia tai mitä näitä kylkiäisiä. Tässä on niinku luoti printattu. Mitä? Ameksi. Kato tohon. On jäsyä värkki. Tätä on 3D-tulostettu. Joo, mä uskallisin väittää. On mielenkiintoinen. Vähän on. Täällä on meidän osat sitten. Ui. Jännittävää. Katos. Joo, kyllä sitä näkyy toi kerrosjälki. Onpa mielenkiintoinen. Siis tää on niinku hämmentävää, niinku ensimmäiset fiilikset. Tää on hämmentävää, että minkälainen tää hyvä pinna. Mitäs luulet? Tää on mielenkiintoinen. Siinä on toi 2 millin seinämä. Tässä on jännittävää nyt sitten opetella hitsaan tuo. Joo, meillä ei oo paljon varausia tälle Niin, pakosarjalla nyt, että Joo, ei se on hitsaushommat on vähän tarkka hommat nyt. Joo. Ei saa tyriä. Ei. Siinä on päädytys, tässä on tämä keskiosa. Harmiko ne ahtimet ei oo vielä täällä. Joo. Tää on kyllä satisfying. On. Siellä se on. Joo. Meidän pitää tehdä kai me laitetaan ihan kanteen, pultataan tämä kiinni ja sitten hitsataan nämä. Kyllä. Jännittävä. Vois hakea hukkaportin testi. Tää on jännä näissä niinku nämä sisäpuolet. Esimerkiksi tuonne. Joo. Tein pyöristyksen tonne sisäkurviin. Sisäkurviin. Mutta sitten tänne en halunnut, että se ei sotkisi tätä virtausta, niin nämä ahtimien laipat, näissä on terävä tämä nurkka. Tosi jännä nähdä, ettei tuu mitään halkeamisongelmaa sitten minkään se. Tässäkin Fusion ei halunnut, tähän mä olisin tehnyt pyöristyksen, mutta se ei antanut mun tehdä. Okei. Tää melko kevyt tulee, kun se on se on niin ohkainen tosiaan. Joo. Onko se, kuinka painava tää on? Mulla on puntari, ootapa vaikka hakemassa. Katoppa tuo rakenne. Tätä käytetään kuulemma noissa avaruusraketeissa tätä rakennetta. Se on erittäin jäykkä. Mutta kevyt. Tosiaan tässä tämä laipan vahvuus on vain 4 milliä. Okay. Mutta tästä Inconel 718, niin tämä on 750 asteessa yhtä lujaa. Ei, anteeksi, valehtelen. Tämä on 7,5 asteessa 2 kertaa lujempi mitä tavallinen patarauta. Ui. Kun tavallinen patarauta on huoneen lämpötilässä eli 20 astetta celsiusta. Että tää on rajua värkkiä. Niin sillä nämä on ohuet nämä laipat. Vähän erilainen luokka tää. Joo, tämä ei ihan taivu yhtä helposti kuin tuommoinen mustarauta. Tosi jännä, miten meille tulee tiivistyksen kanssa käymään tämä sarjan kanssa. Tulostussyistä se on katkottu niin 2 pätkiin, että se mahtuu tulostimeen ja Joo. sitten aina 2 verkkäistä on sidottu yhteen noin, että se tukee sitä rakennetta. On jännä. Joo. Miten se toimii, kun hitsaat tää materiaali nyt? Onko se mitään erilainen? Mä oon katsonut YouTube-videoita siitä, vähän niinku lähestynyt asiaa nyt varovaisesti. Niin tää on niinku rostereihin verrattuna siitä erilainen, että se sulaa ei niinku halua ottaa. Okei. Elikkä sä voit
rosterin kanssa normaalisti sulla on hyvä liitos, niin sä voit ilman täyteainetta sulattaa, se tavallaan haluaa mennä kiinni. Okei. Okay. Niin tämä vähän ikään kuin pakenee. Okei. Okay. Ja silloin sun täytyy lisäaineen kanssa niin työntää just sitä. Niin. Mutta se kuitenkin sulaa yhteen ja on hitsattavissa. Mutta en tiedä, pitäisi jostain saada pätkä putkea mihin harjoitella. Joo. Se on vaan 10-senttinen pätkä, tätä putkea maksaa niin paljon, että... Joo, tää on aika kallis paketti. Joo, nyt tää on 3D-printattuna. En nyt tiedä tarkalleen viimeisiä hintoja, mutta hintaluokka on suurin piirtein sama kuin Joo. putkimateriaali. Joo. Käyttääkö muita drifting-harrastajat tämä materiaali yhtään? Ei ole varmaan drifting-harrastajia. Ei. Amerikassa on muutamia, ketillä on käytössä varmaan Aspolla. Joo, Aspolla. Ja rallycrossissa on yleisesti käytetty, kun siellä on jatkuvat lämpötilat tosi isoja ja pitkään. Jännä nähdä. Erittäin jännittää. Mut nuo oli aika... On aika siistiä. Joo. No niin. Mikä homma? Sano se. Kiillottaminen on alkanut. Joo. Kyllä. Ehkä sanotaan näin, että se olisi mainoskatko. Jaa, se oli mainoskatko. Okei, mikä kyllä. mainos? Vaikkapa Car Vertical. Car Vertical, Joo. okei. Koodilla Black Smoke, niin raportista 20% alennusta. Kyllä. Ja käyttäkää sitä. Se on mitä enemmän sitä käyttää, sitä enemmän tukee meitä. Hyvä. Se on ihan hyvin sanottu. kiva. Ja se on myös tuossa alhaalla tuo koodi. Ja Daniel on löytänyt tässä eli esimerkki raportti. Joo. Tämmöiseltä se näyttää. Sitten kun sä oot ostanut sen ja meet kattoo sitä, niin sit se näyttää tämmöiseltä. Ja se nyt ensin se ottaa tämmöisen yleissilmäyksen tähän, missä näkyy käyttötarkoitus, matkamittari ja sitten oikeudellinen tila, jos se on varastettu tai jotain, ja sitten vahinko, jos on sattunut autolle historian aikana jotain. Ja tässä tapauksessa Isuzu on siinä on matkamittaria kopeloitu. Ja sitten raportissa, niin siitä kun klikkaa, niin se näppärästi hyppää siihen. Tässä nähdään sitten, että miten ajokilometrit on kertynyt. Ja nähdään, että oliko tämä näin uusi kuin 2013? Tarkistetaanpa tuo. Se löytyy sitten täältä tiedot. Niin katsotaan. Ja eipä löytynyt. Tästä oli vähän puutteellisia tietoja. Ruotsissa katsastettu. Romaniaan viety. Onko se nyt siellä vai onko se Suomessa? Siitä ei ole selvyyttä. Mutta matkamittari, katsotaan nämä kilometrit, niin nähdään, että vielä 2019 niin siellä on ollut 358 000 kilometriä ja sitten näppärästi käännetty 20 vuonna, niin otettu reilu parisataa mittarista pois. Säilyy sitten se jälleenmyyntiarvo paremmin. Ei sen kummempaa. Joo, ei. Ja tämmönen on kiva tieto, jos sä oot ostamassa, esimerkiksi tätä autoa oisit ostamassa, niin se laittaa vähän niin kuin sä pystyt lähestyä, jos sä meet kattoo sitä autoa vähän paremmin, että tää onkin oikeesti 400 000 ajettu, kyllä, eikä 134. Niin käyttäkää näitä. Se on kiitos. Ihan kiva. Kiitos. Kiitos. Ja jatketaan kiillottamista. Kyllä. Kunhan saadaan porakone nippusiteellä kiinni. Hyvä, hei. Aavistuksen tiukka on tuo istukkarengas. Tai tehdään joku työkalu, millä mä saan hiottua. Tuossa näkyy liian tiukka. Joku peilaus näkyy tuossa. Joo. Niin pitää tehdä tämmönen joku hiomatahna mä luulen, ja tää pyöritetään, että se saa hiottua tuo pintasta. Tämäkään ei varmasti tiivisty ennen kuin saajaa se. Ja se on ihan inasen pieni tämä kolmi. Mutta sitten tuo V-bandi. Tässä tuo reikä, onko tuo
Ui, se on hyvä toi reikä. Siinä ei oo mitään probleemaa. Se asettuu kivasti. Hyvä. Hyvä. Tässä kohti omat käpyt rupeaa haittamaan. Olisi joku hassu hauska. Se ei asetu mitenkään. Vaikuttaa siihen vähän, että No mitä? tulee tiukempaan tuo, kun se tulee väliin vähän tavaraa. Joo, Pikkasen. pikkasen jää vielä. Joo. Hyvä niin. Kyllä se toimii. Pitääpä se painos peksata seuraavaksi. Joo, vähän vois. Katsotaan miten. Tai mitä näyttää. 708 grammaa on toi paitopala. Paljonko on toleranssi? Ei kauheasti. Aika saman painon. 7,13. Joo. Joo, tää on ikävä, kun joutuu vähän niin ottaa vastuun, kun on itse suunnitellut. Jos on joku käpy tässä, niin tää sitten. Joo. Hassilla laitetaan pää pölökylle. Kilo 831. Matikka. 3, joo, mä en jaksa pääse laskea, vaikka monesti osaa. Mä en osaa. Sä osaat, mutta sä et jaksa. Mä en jaksa. Ei oo varaa virheisiin. 708. Muistikin on. Joo. 3 kiloa 250 grammaa. Joo. Ei paha. Ei oo paha. Mut kuin painava tuo. Verrataanpa huvikseen se viime vuotta. Tässä on tosiaan oikein Joo. tulostettu Kyllä. kierre. Mä väittäisin, että ne on kierretapilla avannut. Tää näyttää siltä, että ne on tehnyt kierteenkin siihen valmiiksi. Joo. Tuo ei oo. Niin, nämä nurkat. Täällä on se tukirakenne on tänne jättänyt jälkensä. Mutta kierre näyttää asialliselle. Tässä on tasopinta, mihin se tiivistyy. Oh, joo. No tästä kulmasta se vaan näyttää, että se, on, Niin, se ei joo. ole vielä. Joo, ei, kyllä siellä on hyvä kierre. On se. Niin tämä. Vaikka tääkinhän tätä seitin ohulta. Melkein ei ottaa happia, että jaksaa. Ootseta. Myös huijaamisen puolelle, kun vertais. Hetkinen, tää ei pysy muuten pystyssä. Ei. Mun pitäis laittaa keksiä asento, miten mä saan tämän kerralla. Oliko näin? Ei ei tää oli 5 kiloa, niin se Joo. ei se pyörähtä. Missä asennossa tää sais? No onhan siellä aina puolet enemmän. Joo, suurin piirtein. Ei se menee se paljon tulla. No vaikka mä täältä yritän vain nyt tuo tare on ihan sekas. Ei. Niin no joo, vaikka se on pitkästi yli 5 kiloa. Ja kyllä sitä puolet lähtee pois. Joo. Pitää tehdä työkalut, millä mä saan hiottua nuo. Mm-hmm. Tää ei oo niin herkkä, mä luulen. Sen peltitiivisten kanssa saa ajaa. Kuulin huhuva tuonne Pohjanmaalle asti. Täällä on jotain jännä. Onko jotain jännää? Tää on niin kestävää, että kestää heitelläkin vähän. Heitäks sä perään, kun mä lähden? Mä luulen, että mä en saa koskea noin. Joo. Eikö sä oot justiin se ukko ylijumala, joka saa koskea? Niinkö? Musta tuntuu. Voi mahota. Joo, eiköhän se virtaa. Jännä vähän miten se röpöttää, minkälainen ääni tulee. Tuut huomenna kahtoon, niin Hitsattu kiinni. Puikolla hitsannut ilman. poikalla tällä. Niin. Se on vähän niinku D24. Eikö sinä tuolla? Sinä lähtee katsoa imupuolia sitten tuossa välissä. On se raaka. Mutta ei sitä noin saa tehdä. Se on vähän liian kallis vitsi. Ois aika kallis vitsi kyllä. Mutta se on rikkailla miehillä on
Kalli tuitekin, se on silloin. Se on ne 5 sekunnin nauru tuosta. Se on tonnia sekuntia. Riittää ees. Alvit on maksamatta vielä siinä kohtaa. On kyllä jännä miten ohkainen tuo laipa on, mutta on niin raakaan kovaa materiaali. Joo, se on jäsy. En pitää tilata nyt sitä Inconelin lisaanilankaa, että sä ehdit saa. Joo. Tuossa oli tuolle istukalle tuo. Joo. Se on inaa se tiukka. Niin jaa, jos niikseen tulee, jos ei tuota saa yhtään hiottua, niin sitten tästä voi ottaa pois sen verran. Että Joo. Niin on. Se yrittää niinku keskittyä tuohon, mutta se aivan loppu. Sorvilla pikkusiivu. Niin. Mutta pitää tehdä semmonen tämmönen missä tulee karaa. Ja hiomatahanan kanssa väluun ja hiottaa. Mitä nää? Niitä on se näytekappaleita. Se on niinku luoti, kun on menee tulosta. Koitan kyllä vasaralla. Kun haluat mennä baarin flexaamaan, niin Tämmönen kaupan. nuo niskan ympäri ja Niin joo. mulla on Inconella. Mahota. On se melko hiteekki. No se hiteekkiä. Kyllä. Niistä on viimeisetkin painosäästöt tehty tuonne. Se on. Mä halusin nuo yhteen, että se vähän tuki sitä. Juu. Oliko tyytyväinen? Toistaiseksi joo. Mitä Palvelu erittäin tyytyväinen Amexin puolelta ja Niin vielä se, että hei. suunnittelijakaan en ole vielä haukkunut. Hiljeteen pitää mennä haukkumaan. Eikö se lopulta tullut sieltä, että niinku heidän kautta, että ne pysty laskemaan sen uusiksi niinku vähemmälle materiaalille? Vai miten se oli? Tämä putket on just niin kuin mun kuvan mukaan, mutta ne on nämä ohentunut tämä laipa. Joo, justiin se. Ja sitten tehneet tämä. Nämä oli avaruusrakettihommia nämä. Niin valkoiset kaavut päällä siellä. Niin on, meilläkin on valkoiseksi pölytetty musta Black Smoke Racing paita. Melkein sama. Niin Kylläpä vain, ei se auta kuule kun lähtee hetkeksi kotiin köllöttelemään. Niin huomenna saa taas jatkaa 190 pajottamista. Niin on. Motorikassa. Sitten moottorikorvien teko aski. Kyllä. Kiinnitysten teko. Suuttimetkin pitää sitä tehdä. Niin, ja kuule perään kiinnityksetkin saa huomiseksi. Mahdoton vaikea. Kyllä tämä tästä. Jatketaan. Hei doo. Hei Kyllä kisaa käynnissä, että kumpi saa aikaa. Tästä on. Punakkapala. Niin joo. Joo, tullaan kohta jo valaan. Meitä 20. Musta tuntuu, että jos mä kuulin teidän sopimuksen oikein, niin te tienaatte paremmin tekemällä hitaasti kuin nopeasti. Saa useamman lounan. Se on totta. En mä ajatellut. Illalla Kun on vähän matiikkapää, niin tulee nää mieleen. Joo. Illalla pizzaa sitten. Illalla pizzaa. Onko varma, että tulee oikein nyt? Tulee Lasse Piirsinen. Tiivistää. Okei. Nyt tulee niinku justiin. Tää on siis hitsattu nyt. Joo, siihen tuli aika siistit sauvat. Joo. Hyvältä näyttää. Ja sitten jos saaks sä kuvattua tuonne
sisäpuolelta se. Jonkun verran, mutta en mä tiedä jos sen näkee. Niin se on miltei yhtä hieno myös sieltä. No se taikuri. Taikuri ja taitava. Taitava. Joo. Nyt tämä pitäisi periaatteessa mennä tänne niinku aika helposti. Oliko liian tiukka soviteku? Joo, se pikkusen veti hitsatessa. Se ei aivan, mutta Joo. se menee, kato, oikein nasahtaa. Joo. Johonkin se vielä ihan pikkusen ottaa. Noin. Istuhan se Joutuu siellä. vielä vähän viilata. Ei oo varaa ottaa liikaa tästä. Ei vihti pilata. Mutta Lasse meinas, kun se nythän se kelepas, mutta se sanoi, että yhden kerran kun se käy lempimänä, niin sitä ei saa pois sieltä. Niinkö? On varmaan vähän, joo, niin se on pakko. Saada se ekalla kerralla. Niin joo, että se on sinne vähän väliä mieluummin kuin tiukka. Mä yritän. Yritä. Tämän kovaa tavaraa, ettei tahdo tää vingonterä pystyä. Onko niin? Testataan. Joo. Se on aika lähellä. Riittävästi. No, tuolla on niin kuin näet, niin on vielä vähän. Joo. Mutta muuten on kyllä. Muuten on aika jetsulle. Hmm. Mihin Lasse pani tussi? Niin. Tuossa olisi vähän jälkeen. Noin. Nuoka mä tein, niin sitten se on hyvä. Oot sä tehnyt hienon pakosta. Hyvän näköinen. Se on mukava särkiessä. Mitä sä luulet? En mä luule mitään. Mä yleensä tiedä. Sähän vaan ajaa. Eikö mä yleensä tiedä, en mä luule. No kyllähän se on hyvä. Onhan se hieno, ne on maailmanluokan vehkeitä. Kestääkö se vai rupeako se vuotaa? Kestää, sä luotat. Joo, laittaa töttölimaamaan paljon. Tähän väliin Joo, taas. yhteistyökumppanilta taas pieni katkos. Talvi alkaa pikkuhiljaa olen siinä, ei se nyt vielä oo, eletään helmikuuta vasta. Väärä mies. Loppuu tuommoinen paska. Noniin. Otetaan uudelleen. Tässä näemme Mercedes-Benz 123, joka on vaatinut talven jäljiltä vähän enemmän kuin pientä pesua. Siellä on vähän isompia kittejä. Tuo ei lähde ihan APC:llä. Eikö? Ei se lähde. Että ehkä joutuu jopa harjaa käyttämään. Mutta täällä meillä löytyy tuotteita. Salt Remover. Se kuivaa autoa vaan ja lähtee. Suolat pesua päälle, painepesuora päälle ja ei saa antaa kuivaa tietenkään tuotteeseen, autoon. Perus degreeseri. Joo, en mä tiedä mitä se on suomeksi, Liuotin mutta... pesuaine. Mä olin sanomassa Pinelinen, kun sen tietää kato kaikki, mutta sehän on kilpaileva merkki. Joo. Se on aivan höpö. Sitten täällähän meillä on erinäköisiä pumppupulloja. Tähän mun valinta. Tää on niille, joilla menee hyvin. Tuo ei oo mikään köyhymiehen malli. Ei oo, ei. Nää on persaukiset voi ihan siirtyä näihin tämmösiin. Nää on ihan hyviä. Ja sillä on mäkin joskus tämmöstä aloittanut. Sitten tää on erittäin hyvä, kun lähdetään tuommoista JCBtä pesemään. Niin tää ei periaatteessa tämmöstä hienopesuun, tiedätkö, kun sulla näin ja sitä ainetta tulee. Aika mukava. Ei kädet väsy pumppaamiseen. Nämähän löytyy Autodudelta koodilla
Black Smoke esimerkiksi. Esimerkiksi. Niin sillä saa vähän alennusta. Kyllä. Sitä koodia käyttäkää, niin jatkossakin tehdään tämmöisiä mainosvideoita. Kiitos. Loctite T5900 heti niin, että on kanavat tukossa. Milkkarin pyssyllä kutosella ampuu. Niin se pitää sitten kyllä, vaikka pakosarja vähän antaisi periksi. Joo. Ihan hyvä. Mennä nyt juomaan kahvia, että se on niinku... Kato, näetkö sä no? Hiki. Näetkö? Siellä on pakkanen ja hiki valuu, kun mä painan, kun mielet. Heti maanantai, se pitää aloittaa yrittäjänä niin heti, että... Ei oo rauhallinen mä hetki. että mä nyt painan niin kauan, että 50 mulla ei oo enää nälkä. Sä oot sitten niinku hauassa. Joko tai. Todennäköisesti. Niin. Aattelen, että on saatu tuommoinen pakosarja tehty. Ei puutu enää kuin öljy-yhtiö sponssina ja rengasvalmistajana. Siinä on kaikki mitä... Onko tyytyväinen tai voiko se sanoa vielä? Ei varmaan vielä voi sanoa, mutta niin, onhan tuossa nyt... Tähän asti. Niin, tähän asti joo. Tuli tänne saumat, mä en tiedä kuvasitko sä jo. Joo, mä kuvasin. Joo. Tuli hyvä. Joo. Jännää nähdä, miltä tää toimii sitten. Niin ja sitten tuo turbo-kokoonpano kanssa. Joo. Pitäisi tulla huomenna se Okei. isompi isompi Joo. turbosmartti. Mikälainen turbo se oli? Tai mikä malli? Tiedätkö sä Se vielä? on... joo. 8280. Eli on se 82 kompressori. Joo. Ja 80 millinen sitten turbiini. Ja sitten sen kaveri on tuo... Tuo. Se on tuossa. Se on aivan naurettavan pienen näköinen. Ai joo, se oli Se tuo. meni tänne piiloon No. jopa. Pieni ja pieni, mutta... Verrattuna Holsettiin. Joo. Joo. Joo, sitten tuli F-Nikiltä tuli näitä Joo. lämpösuojia. Ja taisi tulla lisää, pitääkö oikein esitellä? Ui. Älä kuole. Air filter. Meillä on vähän ollut eri noita, mutta nyt tuli, kun vaihtui tuo... Siinä on nyt 4-tuumainen tuo imu. Okei. Se on 5-tuumainen tuossa isossa Holsetissa ollut, niin nyt on erilaiset filterit. Vähän pienemmin. Niin, tämähän on pienempi jo. Ei oo pieni silti, mutta... Toivottavasti se on tarpeeksi iso. Joo. Sehän on imennyt ne lyttyyn kyllä tuo iso Holset. Okei. Lasse nyökyttelee siellä. Eikö oo? Niin, en tiedä. Ei nyt hirveätä luottamusta ole, mutta... Laita 2. niin, laittaa 2 jo. Ainakin ne on hienoja. Pitäis olla Joo. kestäviäkin. Sitten putkea tuli kans. Putkea. Joo. Näitäkin saa F-Nikiltä. Hieno. Ui. Saadaan tehdä sille filterille jäätävä putki. Joo, eipä siinä varmaan ei ollut muuta nyt vielä näissä, mutta sieltä tulee aika paljon F-Nikiltä meille tosiaan. Se on hyvä juttu. Miten haluaa herra toimitusjohtaja tämän? Nyt kun kamera kävi. Joo. Tuli niin hienot sanat, että... Lyökö tänne asti heti niinku täältä? Mistä, mihin? Eikö se kannattaisi laittaa sen vaan sen pakopesän kohdalle hyvä pätkä? Joo. Mä olettaisin, että niin paljon ei oo tuolla, kun se pakoputki ei tuu menee enää tuonne, niin... Oisko se parempi vai huonompi, en tiedä. On siellä silti lämpöä. On varmasti. Tässähän se on. En mä tiedä mihin kohdalle tää tulee. Täällä. Portti on tuossa, niin se on portista 20 senttiä. Se on tässä on niinku lämpimin kohta. Lyödä tuosta moottorikiinni. Niin, laittaa, joo.
Ja mun mielestä ehkä kannattaa taittaa tänne päällekin vähän. Viime vuonnahan se oli tässä. Joo. Mutta Niin kuin reijistä näkyy. Onko tämä nyt niin kuuma kohta? No periaatteessa ei. Kun tuossahan on niin kuin tuon kohdalla on tuo kompressori vedä. Sehän on jossain tässä se. Ei kun tässä. Ja sitten on pienempi on tässä. Niin onhan tässä aika lämmin. Voihan siihen laittaa. Tästä voidaan laittaa sitä teipattavaa. No. Joo, Joo. kiitos. Groove. Karkea. Mitä? Tiivistyspintaa vähän. Eikö oo kivaa kun se lipsahtaa? Joo. Miksei se vois vaan pysyä siinä? Mä tulin siihen, että jos painaa niinku tuosta vaan ja antaa sen niinku mennä, niin silloin se tuntuu niinku parhaimmalta. Mutta en tiedä. Se vaan näyttää, että se heittää. Se ei heitä. Se vaan näyttää siltä. Sanot sä vaan näin, koska kamera on... Ei, se sanottiin myös äsken ilman. Okei. Joo. Onko pöydällä? 10 minuuttia. Se on välillä tuoretta sitä jauhetta väliin. Niin onkin. Mä voin olla annostelija. Noniin. Riittääkö tästäkin pyyhkiä vaan tuonne? Niin joo. No ei riittänyt, se oli Ota kaikki sisäkehältä. levinnyt jo. Oi kun se ottaa oikein. Missä vaiheessa me vaihdetaan hieno? Sitten se kiiltää ympäri. Niin. Leikkaa kiinni. Mutta pitää kyllä paljon vielä vetää. Mikä on ongelma tällä nyt? Siis siinä on se tulostettu pinta. Joo. Laipassakin. Niin se ei oo tiivis. Eihän se oo tiivis tämmönen pinta. Okei. Niin nyt kokeillaan sitten tuolla. Hiomatahannalla Hiomata, pyöritetään niin. tommosta kiekkoa. Joo. Että se hioisi sen siljäksi. Ja tuo vaikuttaa, että se on aika kovaa tuo. Vaikka olihan se tiedossa kyllä. Sen pitää. Silti yllätti vähän. Mä en tiedä niin kuin paljonko tuota pitäisi oikeesti olla. Juu, älä karkkaa. Pystytkö sä laittaa itseäsi niinku paussiin? Joo. Se vaan... Hold it. Joo, holdi. Mä penottu, että se vetää niinku tämän olan täältä näin niinku väliin. Se jotenkin niinku tuossa. Joo, se ei oo sillä niinku täydellinen. Sehän on ainut mikä sitä ohjaa siinä. No toki sitten kun se laitetaan V-pantilla kiinni. Niin joo. Antais kun mä häiristän kauan. Ei mikään Olla hätä. se tämä, katokko se... Onko tällä mitään väliä vaikka se tekee tämä? Ei. Joo. Se kyllä puristaa sen sitten tiiviiksi. Se on se yhdensuuntaisuus on se juttu. Joo. Saadaanko me jostakin sinne vähän tavaraa? Saadaan. Meillähän on annostelijat henkilö tässä. Tuleeko hyvä? No tuleeko? Tai mitäs pojat luulee? Mikähän se on ihan? On välttävä.
Onhan se hyvä. Vähän vaatimattomasti sanottu. Katsotaan sitten miten se pelaa. Joo. Mitä on ollut isoin haaste, kun ootte tehneet tänne? Varmaan tuo pystyputkin tuominen tuolta on se ollut niin ahas paikka. Okei. Joo, jos se olisi mennyt suunnitellusti, niin se putki olisi mennyt tuonne taakse, mutta se tuleekin nyt tuosta. Joo, No. mutta monet on halunnut, että se tulee takaisin tuo. Niin, ja myös tämä kilpailujärjestäjä haluaa, Joo. niin sitten pitää totella. Joo. Niin tämä pakosarjahan on suunniteltu niin, mä en tiedä oliko tästä puhe. Oli varmaan jossain vaiheessa. Jotain pientä Joo. vaan, mutta Se on suunniteltu niin, että se tulisi niin kuin putki tuonne taakse. joo. Varmasti olisi tehty eri ratkaisu tässä pakosarjan suunnittelussa, jos olisi, On ollut vähän erilainen. joo, jos olisi tiedetty, että halutaan semmonen toimeenpide. Ja kahtuessa ja lähtisi niinku suoraan perälle. Niin lähtis, joo. Joo, siitä sen, no näkehän sen tuossakin. Missä kohtaa tuo turbo on, niin se on niinku just. Lähtisi suoraan. Joo. No, hyvä se on noinkin. Milloin lähdetään penkkiin? En tiedä. Pelottaa niin paljon, että onko... No ei. Se on oikeastaan tuo sähköjuttu vai nuo rautaputket antureille pitäisi saada. Joo, johtosarja ja sitten tuo anturi. Sitten tietysti tuo näytön softahommat. Siitä mä en oo perillä. Onko se Miikan hommat? Se on Miikan tehtävä ainakin, joo. Joo. Mutta kohta. Kohta joo. Kohta räjähtää. Joo, niin on joo. Ei siinä viikkoja ei heilu enää. Puhutaan kyllä päivistä jo. Okei. Mutta se tulee varmasti seuraavana Joo. videossa se. Joo, veikkaisin, kyllä. Pojat on tehnyt hyvää työtä. Kyllä Tai näyttää siltä ainakin. useampi poika. Useampi on. Pikkupoika täällä. Mikälainen myssy sulla? Tai pipo? Black Smoke. Black Smoken. Totta kai. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.